Hei ja tervetuloa tähän Trendbow-ohjeeseen. Tänään selitän, miten rekisteröidyt alustallemme, jotta voit käyttää backofficeasi. Ensimmäinen askel on pyytää rekisteröintilinkkiä henkilöltä, joka esitteli sinulle tämän mahdollisuuden. Kun olemme saaneet linkin, klikkaamme sitä, jolloin meidät ohjataan automaattisesti tai syötämme sen manuaalisesti selaimeemme. Linkki vie meidät tämän kaltaiselle rekisteröintisivulle. Täällä meidän on täytettävä kenttiin tietomme. Kirjoitamme sähköpostiosoitteemme, käyttäjätunnuksen, jota haluamme käyttää alustalla, salasanan, jolla haluamme kirjautua sisään, ja lopuksi kirjoitamme salasanan uudelleen varmistaaksemme, että olemme kirjoittaneet sen oikein. Jos salasanat täsmäävät ja olemme täyttäneet kaikki kentät tiedoillamme, voimme jatkaa klikkaamalla Submit-painiketta. Nyt alusta pyytää meitä vahvistamaan sähköpostimme, joten meidän on avattava sähköpostimme, tarkistettava saapuneet sähköpostit, ja tässä pitäisi näkyä tällainen sähköposti. Jos et näe sitä, muista tarkistaa roskapostikansiosi tai pyydä lähettämään se uudelleen. Kun olemme syöttäneet sähköpostin, selaa alaspäin ja napsauta painiketta, jossa lukee Verify email. Ja onnittelut, tästä hetkestä lähtien tilisi on onnistuneesti aktivoitu. Nyt voit kirjautua sisään, käyttää backofficeasi ja olla osa tätä yhteisöä, joka hyödyntää uusia trendejä, jotka muuttavat maailmaa. Toivottavasti tämä ohje oli sinulle hyödyllinen, nähdään pian.